Hei! Tällä videolla kerron oleskeluluvista, joita on mahdollista hakea sen jälkeen, kun on suorittanut Suomessa tutkinnon. Näitä lupia on tutkinnon suorittaneen oleskelulupa ja tutkinnon suorittaneen työnhakulupa. Lisäksi kerron tutkijan oleskeluluvasta, jota voi hakea jatko-opintojen suorittamiseen. Käydään ensin läpi luvat, joita voivat hakea vain Suomessa tutkinnon suorittaneet. Oleskelulupa opiskelijoille ja tutkijoille työnhakua tai yritystoiminnan aloittamista varten mahdollistaa sen, että vastavalmistuneella ei välttämättä tarvitse olla työpaikkaa heti, kun opinnot päättyvät, vaan heillä on aikaa valmistella opintojen jälkeistä elämää. Tätä oleskelulupaa voi hakea silloin, kun on suorittanut tutkinnon tai tutkimuksen ja on ollut Suomessa opiskelijan ja tai tutkijan luvalla. Lupaa voi hakea Suomesta jatkolupana, eli esimerkiksi suoraan opiskelijaluvan jälkeen. Ei haittaa, vaikka opiskelijaluvan jälkeen olisi ollut välissä joku toinen lupa. Lupaa voi hakea myös ensimmäisenä oleskelulupana ulkomailta, jos on esimerkiksi lähtenyt opiskelujen jälkeen kotimaahan. Lupaa ei tarvitse uusia sen takia, että löytää työn tai aloittaa yritystoiminnan, vaan tällä luvalla voi tehdä niitä ja hakea uudella perusteella vasta, kun tämä lupa on päättymässä. Lisätietoja löytyy Maahanmuuttoviraston nettisivuilta. Työnhakulupaa voi hakea, kun tutkinto on suoritettu, mutta ei ole vielä hankkinut työpaikkaa tai haluaa aloittaa yritystoiminnan. Lupaa pitää hakea viimeistään 5 vuoden sisällä siitä, kun opiskelijan tai tutkijan lupa on päättynyt. Luvan voi saada enintään 2 vuodeksi ja sitä voi käyttää joustavasti. 2 vuotta ei tarvitse hakea kerralla, vaan sen voi jakaa 3 osaan. Jokaisen osan tulee kestää vähintään 6 kuukautta. Viimeisen osan tulee päättyä 3 vuoden sisään ensimmäisen luvan alkamisesta. Osien välillä voi olla lupa jollain muulla perusteella, esimerkiksi työn. Käydään vielä läpi tähän oleskelulupaan liittyvät edellytykset. Henkilöllä on pitänyt olla oleskelulupa opiskelun tai tutkimuksen ja hän on suorittanut tutkinnon tai tutkimustyön. Henkilöllä ei ole vielä työpaikkaa tai palkka ei riitä työperusteiseen lupaan. Henkilöllä tulee kuitenkin olla varat Suomessa elämiseen sille ajalle, kun hän hakee oleskelulupaa. Toimeentulon taso on sama kuin opiskelijoilla. Taso tarkastetaan vuosittain ja ajankohtaiset tiedot löytyvät Maahanmuuttoviraston nettisivuilta. Seuraavaksi käydään läpi Suomessa tutkinnon suorittaneen oleskelulupa, eli mitä valmistunut voi hakea, kun hänellä on työpaikka tai hän harjoittaa yritystoimintaa. Kun henkilö on valmistunut ja hänellä on joko työpaikka tai yritys, voi hakea tutkinnon suorittaneen oleskelulupaa mihin tahansa työntehtävään. Toisin kuin työnhakulupaa, tätä työperusteista lupaa voi hakea koska tahansa tutkinnon suorittamisen jälkeen. Lisäksi ei ole väliä, millä oleskeluluvalla tutkinnon on suorittanut. Tutkinnon suorittaneen oleskeluluvan edellytyksenä on Suomessa suoritettu tutkinto. Lisäksi henkilöllä pitää jo olla työpaikka tai hän harjoittaa elinkeinoa tai yritystoimintaa. Tuloja pitää olla riittävästi Suomessa elämiseen. Toimeentulon tasot tarkastellaan vuosittain ja ajankohtaiset tiedot löytyvät Maahanmuuttoviraston nettisivuilta. Toimeentulo voi koostua palkasta, yritystuloista ja säästöistä. Katsotaan vielä näihin lupiin liittyvät työnteko-oikeudet. Opiskelijoiden oleskeluluvalla voi työskennellä keskimäärin 30 tuntia viikossa. Tämä tarkoittaa sitä, että tuntimäärä voi vaihdella viikoittain, mutta sen pitää tasoittua keskimäärin 30 tuntiin kalenterivuoden aikana. Näin opiskelijat voivat työskennellä enemmän esimerkiksi lomakausina. Tähän tuntimäärään ei lasketa mukaan opintoihin liittyviä työharjoitteluja tai opinnäytetyön tekemistä. Kun opiskelija on valmistunut ja hän jättää työperusteisen oleskeluluvan hakemuksen, hän voi aloittaa työskentelyn täysipäiväisesti jo ennen kuin uusi lupa on myönnetty. Tutkinnon suorittaneen työnhakulupaan ja tutkinnon suorittaneen oleskelulupaan kuuluu rajoittamaton työnteko-oikeus. Tämä tarkoittaa sitä, että niillä voi työskennellä millä tahansa alalla. Käydään seuraavaksi läpi tutkijan oleskelulupa, jota tulee hakea, jos suorittaa jatko-opintoja. Jos tulee Suomeen tekemään tieteellistä tutkimustyötä, lisensiaatin opintoja tai väitöskirjaa, tutkija voi olla työsuhteessa ja saada palkkaa, tai hän voi olla omarahoitteinen, jolloin toimeentulo voi perustua esimerkiksi apurahaan tai säästöihin. Tutkijan oleskeluluvalla voi tehdä töitä ilman rajoituksia, mutta maassaolon pääasiallinen syy tulee olla tutkimuksen teko ja tutkimuksen tulee edistyä. Tutkijan lupaa varten henkilöllä tulee olla tohtorin tutkinto, ylempi korkeakoulututkinto tai alempi korkeakoulututkinto.
Tutkinnon tasosta riippuu, saako tutkija direktiivin mukaisen vai kansallisen tutkijaluvan. Direktiivin mukaisella luvalla voi tehdä osan tutkimustyöstä toisessa EU-maassa. Hakemuksen liitteeksi pitää olla tutkimusorganisaation kanssa tehty sopimus tutkimustyöstä. Esimerkkisopimus löytyy Maahanmuuttoviraston nettisivuilta. Lisäksi tutkijalla pitää olla varat Suomessa elämiseen. Toimeentulon tasot riippuvat siitä, onko tutkija työsuhteessa vai omarahoitteinen. Molempia tarkastellaan vuosittain ja ajankohtaiset tiedot löytyvät nettisivuiltamme. Tässä vielä löytyy listattuna hyödyllisiä linkkejä. Suosittelemme tilaamaan koulutusalan uutiskirjeen, niin saat ajankohtaiset tiedot helposti koottuna sähköpostiisi. Maahanmuuttoviraston löydät myös useasta sosiaalisen median kanavasta. Ajankohtaisin tieto oleskelulupiin liittyvissä asioissa löytyy aina Migrin verkkosivuilta. Kiitos.